Anteeksi, että mä nukahdin. Mihin me jäätiin? Me vaan kahtelin näitä ruokkia tässä. Ihanaa! Mä oon syönyt ties koska viimeksi. Mahtavaa maksapateita. Maista vaikka. Emme kiitos, kun me on vegaani. Rakas, me saadaan talvihäät. Etköhän se nyt etene vähän liian nopeasti, kun eihän mä edes tunneta. No tutustutaan sitten. Mikä sun hevosen nimi on? Me on allerginen eläin. Se on superhyvää hummusta. Ootko hyvä miekkailemaan? En. Me pelaan padelia. Kuka on sun lempi tsembalon soittaja? Onkohan tää lohikäärmeestä? Me luulen, että se on ihan liklistä. Mitä sä teet? Meillä tapaa vähän lisää parkkia koko. Mistä tuntuu, että sulla on vielä aika paljon puhuttavaa. Tekin heräsitte! Ihanaa!